Hypnoosimatka, voimaeläimen kohtaaminen, hypnoterapian kuvaus, voimaeläimen matka uneen ja rauhaan. Tervetuloa, tämä hypnoterapia vie sinut lempeään ja turvalliseen sisäiseen seikkailuun, jossa kohtaat oman voimaeläimesi. Matkan aikana kiipeät yhdessä eläimen kanssa ikiaikaiseen puuhun, kohoat korkeuksiin ja laajennut taivaalle ennen kuin laskeudutte rauhallisesti nuotion äärelle. Nuotio symboloi vanhojen pelkojen ja jännitysten polttamista, ja voimaeläimesi seisovat piirinä ympärilläsi, tuoden rauhaa, turvaa ja voimaa. Matka jatkuu unen rannalle, jossa aallot keinuttavat lempeästi ja aurinko laskee horisonttiin. Täällä voit syventää yhteyttäsi voimaeläimiin ja tuntea niiden suojaavan läsnäolon. Jokainen hengitys vie sinut syvemmälle rentoutukseen ja hiljaisuuteen. Rauhoitut uneen veden, hiekan, tuulen ja auringon elementtien vahvistavan turvallisuuden ja rauhan tunteessa. Lopuksi hypnoterapia laskee sinut asteittain syvään, varjeltuun uneen. Keho ja mieli rentoutuvat kokonaisvaltaisesti ja voimaeläimesi vartioivat ja tukevat sinua läpi yön. Tämä matka tarjoaa lempeän, rauhoittavan kokemuksen, joka auttaa päästämään irti vanhoista peloista, vahvistaa sisäistä voimaa ja luo yhteyden omaan sisäiseen rauhaan. Lämpimästi tervetuloa. Olen hypnoterapeutti Veera Elina ja kannattelen sinua matkalla tässä hetkessä. Voit nyt katsoa ylöspäin jotain miellyttävää pistettä ja pikkuhiljaa tuo piste alkaa sumentumaan ja sumentumaan. Voit sulkea silmäsi, anna hengityksen rauhoittua. Jokainen hengitys vie sinut syvemmälle levollisuuteen. Tunne, kuinka kädet ja jalat painuvat raskaiksi ja turvallisesti tuetuiksi alustaa vasten. Anna pään päällä loistavan lempeän valon levitä otsalle ja päänahkaan. Otsa pehmenee, silmien ympärillä olevat lihakset hellittävät ja jokainen hengitys syventää rauhaa. Anna hengityksen virrata sisään ja ulos. Anna hengityksen pidentyä ja rauhoittua. Tunne jokainen hengitys, kuinka se kuljettaa sinut lähemmäs levollisuutta ja sisäistä rauhaa. Kuvittele nyt, että kehosi ympärille laskeutuu pehmeitä, kevyitä höyheniä, jotka hyväilevät ihoa, tuovat herkkyyden ja lämmön tunteen, kuin kevyt kosketus, joka kulkee varovasti hartioista käsivarsiin ja käsistä sormiin. Jokainen hengitys tuo höyhenen kosketuksen yhä syvemmälle tietoisuuteesi. Tunnet, kuinka iho herkistyy ja aistit terävöityvät. Jokainen kosketus tuntuu mukavalta ja turvalliselta. Hengitys kuljettaa sinut yhä syvemmälle rentoutukseen, samalla kun höyhenet hyväilevät sinua. Eri puolilta kehoa. Voitko tuntea sen vatsallasi? Ja rintakehälläsi, kun höyhenet silittävät sinua. Edestakaisin.
Käännä huomio sänkyyn ja peittoon. Tunne, kuinka pehmeä ja tukeva peitto hellii kehoasi. Se kantaa sinua, tukee jokaista lihasta ja niveltä. Jokainen hengitys saa sinut vajoamaan yhä syvemmälle tähän pehmeään turvalliseen tilaan. Huomaa huoneen tuoksu. Se voi olla raikas, lämmin ja rauhoittava. Anna tuoksun täyttää mielesi ja kehosi. Jokainen hengitys vahvistaa rentoutumista ja läsnäoloa tässä hetkessä. Ja nyt tiedostava mieli saa täysin levätä. Jokainen ajatus rauhoittuu ja liukenee eteenpäin. Ja samalla sinun älykäs alitajuntasi herää kukoistamaan. Tunne kuinka kehosi painuu pehmeästi, rentoutuu täysin. Kun höyhenet silittävät käsivarsiasi miellyttävästi. Ja jokainen hengitys kuljettaa sinut syvemmälle tähän lempeään suojattuun tilaan. Höyhenien kutkuttaessa reisiäsi miellyttävästi. Hengitä syvään ja tunne kuinka jokainen höyhenen kosketus, peiton lämpö ja huoneen tuoksu syventävät kehon ja mielen rentoutumista. Anna höyhenten sivellä kämmeniäsi. Sinä olet valmiina aloittamaan matkan voimaeläimen luokse turvallisesti ja rauhassa. Tunnet kuinka höyhenen kevyt kosketus leviää yhä laajemmalle. Hartioilta selkään. Alaselän lihaksiin. Vatsan alueelle. Jokainen hengitys tekee tästä kosketuksesta syvemmän. Lempeän ja rauhoittavan. Se liikkuu edelleen käsivarsia pitkin. Kyynärpäistä ranteisiin ja sormiin. Jokainen sormenpäiden kosketus saa aikaan lämpimän ja kevyen tunteen. Kuin keho olisi täynnä lempeää värähtelyä.
Hengitys kuljettaa tämän tunteen syvälle, soluihin saakka. Tunne kuinka höyhen hyväilee myös jalkoja. Jalkapohjia. Jalkateriä. Tunne kuinka höyhen hyväilee myös jalkoja. Polvista nilkkoihin ja varpaisiin. Jokainen askel ja nivel rentoutuu. Jokainen lihas antaa periksi. Ja vapautuu. Kehosi painuu miellyttävästi ja pehmeästi sänkyyn. Ja tuntuu kuin koko olemuksesi kelluisi höyhenien kannattelemana. Huomio siirtyy hengitykseen. Jokainen sisäänhengitys vahvistaa sinua ja uloshengitys kuljettaa mukanaan tätä lempeää, herkistävää tunnetta. Hengitä hitaasti syvään ja anna höyhenen liikkeen levitä iholla ja mielessä. Nyt voit huomata sängyn peiton pehmeyden. Se tuntuu täydellisen lämpimältä ja tukevana. Patja on kantavana voimana kehosi alla. Tunne kuinka kehosi painuu siihen turvallisesti ja rauhallisesti. On turvallista päästää irti päivän tapahtumista ja laskeutua tähän seikkailuun. Ja laskeutua tähän seikkailuun. Huoneen tuoksu ympärilläsi vahvistaa tätä rauhan tilaa. Se voi olla lempeän lämmin, raikas tai miellyttävä kukkainen. Jokainen hengitys syventää rentoutumista ja vahvistaa aistien herkkyyttä. Tietoinen mielesi saa nyt täysin levätä. Jokainen ajatus rauhoittuu kuin lehti, joka kelluu vedessä. Ja samalla alitajuntasi heräilee ja tarkkailee, vastaanottaa ja ohjaa sinua lempeästi matkalla, joka odottaa. Jokainen hengitys, jokainen höyhenen kosketus ja jokainen tuoksu vie sinut yhä syvemmälle tähän turvalliseen ja suojattuun tilaan. Jossa keho on täysin rentoutunut. Ja mieli avoinna vastaanottamaan rauhan voiman ja sisäisen viisauden. Nyt mielessäsi näet suuren vahvan puun. Sen juuret ulottuvat syvälle maahan. Ja runko kohoaa korkealle taivaalle.
Sen juurella odottaa voimaeläimesi. Se katsoo sinua viisailla silmillään, hengittää rauhallisesti kanssasi. Syviä, voimakkaita parantavia hengityksiä. Eläin alkaa kiipeämään puuta pitkin. Näet sen tassut, kaviot tai siivet, jotka löytävät varmat otteet rungosta. Jokainen liike on vakaa ja luottavainen. Samalla tunnet omien olkapäidesi rentoutuvan. Niskasi vapautuvan jännityksestä. Eläin nousee yhä korkeammalle, oksalta toiselle. Oksat humisevat tuulessa askelten noustessa ylöspäin. Kunnes eläin pysähtyy tukevalla haaralla, hengität syvään ja tunnet rintakehäsi avautuvan. On niin helppoa hengittää syvään tätä raikasta ilmaa ja luontoa. Jokainen hengitys laajentaa sinua sisältäpäin. Aivan kuin kulkisit itse eläimen mukana ylöspäin. Puun latvasta eläimen olemus laajenee kirkkaana valona taivasta kohti. Yläpuolellesi avautuu valon portti. Joka kutsuu sinua. Sydämessäsi tunnet lämmön ja kutsun. Yhdessä voimaeläimesi kanssa nouset portista ylös, kannateltuna lempeällä tuulella ja taivaan avoimuudella. Edessäsi avautuu kaunis aukea. Sen keskellä loistaa nuotio. Jonka liekit tanssivat rauhallisesti. Nuotion ympärillä on suuri piiri voimaeläimiä. Erilaisia, vahvoja ja viisaita. Jokainen eläin kantaa mukanaan lahjaa ja voimaa, joka suojaa ja tukee sinua. Nuotio tuoksuu hyvältä. Ja tuo sinulle mieleen mukavia hetkiä grillauksesta tai jostain muusta valitsemastasi. Astut nuotion äärelle,
Tunnet jalkojesi alla maan vakauden. Joka kantaa sinua. Kätesi ja käsivartesi kevenevät. Selkä suoristuu lempeästi. Jokainen hengitys valmistaa sinua päästämään irti jostain vanhasta. Katsot syvälle tuleen ja tunnet kuinka tuli puhdistaa sinua aivan kuin vanha joutava palaisi taivaalle haihtuen. Näet nyt mielessäsi pelon. Jota et enää tarvitse. Se voi olla nyytti, varjo tai mikä tahansa kuva, joka sinulle nousee. Se on painava, mutta tiedät, että sen aika on päättynyt. Voimaeläimesi astuu vierellesi, koskettaa pelkoa lempeästi, lempeillä silmillä, katsoen sinua silmiin syvälle, ja se tunnustaa sen olemassaolon. Yhdessä nostatte pelon nuotioon. Liekit ottavat sen vastaan ja muuttavat sen energiaksi, joka nousee savuna ilmaan. On turvallista päästää irti oppitunneista. Tuntuu kuin olisit juuri laskeutunut alemmas rauhalliseen tilaan. Ja aivan kuin olisit laskenut painavan repun hartioiltasi. Ja nyt kaikki painava haihtuu savuna ilmaan palaen kauniisti nuotion liekeissä. Savun mukana pelko nousee korkealle, katoaa tuulen mukana ja haihtuu avaruuteen. Tunne kuinka selkärankaasi pitkin virtaa lämpö. Alaselästä rintakehän kautta aina niskaan asti. Tämä lämpö parantaa, vahvistaa ja vapauttaa. Eläinpiiri alkaa hyräilemään äänellä omaa kieltään. Se on siunauksen ja tuen laulu. Jokainen hengitys täyttää sinut rohkeudella, vapaudella ja sisäisellä voimalla. Kosketat sydämesi aluetta ja tunnet sen rytmin. Sydämen lyönnit yhdistävät sinut maahan. Eläinten piiriin ja taivaan avoimuuteen. Viimeisetkin pelon varjot muuttuvat kevyeksi tuhkaksi. Jonka tuuli vie mukanaan kauas, jättäen jäljelle vain valoa ja tilaa. Tila rohkeudelle,
rauhalle ja kirkkaalle näkemiselle. Voima eläimesi asettuu viereesi. Se seisoo tukena. Ja kulkee kanssasi aina kun tarvitset sitä. Eläinpiiri jää ympärillesi koko yöksi turvaksi ja voimaksi. Hyräilen rauhoittavaa, ihanaa hyräilyä, joka luo miellyttävän turvallisen ilmapiirin. Eläinpiiri on ympärilläsi turvana ja voimana. Tunnet sen vakaan läsnäolon ympärilläsi ja sydämessäsi. Aivan kuin pehmeä suojamuuri, joka hengittää kanssasi. Jokainen hengitys tuo mukanaan turvallisuutta ja rohkeutta. Nuotion liekit heijastuvat eläinten silmistä ja näet niiden viisauden ja lempeyden. Yhtäkkiä eläimistä lähtee liikkeelle yksi, joka kutsuu sinua seuraamaan. Se kulkee kohti pienen metsän reunaa, jossa valo leikittelee puiden lomassa ja tuuli tuo mukanaan hiljaisia kuiskauksia. Seuraa eläintä. Jokainen askel polulla tuntuu kevyeltä, mutta samalla voimakkaalta. Tunnet maaperän tuen jalkapohjissasi. Ja jokainen nivel rentoutuu. Nilkat, polvet ja lonkat. Jokainen hengitys vie sinut syvemmälle läsnäoloon. Saavutte salaperäiselle aukealle. Keskellä on kirkas hohtava lähde. Sen vesi heijastaa taivasta. Ja tähtien valoa. Tunne tuen tähdistä. Ja tuhannet tarinat, joita tähdet kantavat mukanaan. Voima eläimesi kutsuu sinua katsomaan omaa sisäistä valoasi pinnasta. Näet heijastuksessasi rohkeuden. Lempeyden ja voimasi. Jotka ovat aina olleet sinussa. Lähteen reunalla on pieni kivinen portti. Portti kutsuu sinua eteenpäin. Mutta sen kohdalla sinun on jätettävä taakse jokin vanha ajatus, joka ei enää palvele sinua. Tunne, kuinka jokainen hengitys auttaa sinua päästämään irti tästä taakasta
Jokainen tunne hiukan kevenee. Ja jokainen hengitys vapauttaa. Kun astut nyt portin läpi, edessäsi avautuu laaja niitty. Jossa tuuli leikkii korkeiden kukkien ja kullanhohtoisten heinien kanssa. Voima eläimesi nousee viereesi ja yhdessä kuljette niittyä pitkin. Jokainen askel vahvistaa yhteyttäsi maahan. Ja siihen voimaan, joka on aina ollut sinussa. Niityn keskellä kohoaa suuri kallio. Jonka huipulta näkyy koko matkan alkuperäinen puu ja nuotio kaukana alhaalla. Nouset ylemmäs ja ylemmäs huipulle. Voimaeläimen tukemana ylhäältä näet koko polun. Jota olet kulkenut. Kaikki pelot, kaikki esteet ovat nyt taakse jäänyttä maata. Tunne ylpeyttä, iloa ja rauhaa. Joka virtaa jokaisessa hengityksessäsi. Huipulla voit istua hetkeksi ja antaa eläimien piirin kiittää sinua rohkeudestasi. Ne hyräilevät lempeää laulua, joka resonoi koko kehossasi, rauhoittaa sydäntä ja vahvistaa mielesi kirkkautta. Jokainen hengitys tuo mukanaan yhä syvempää luottamusta siihen, että sinä olet turvassa. Ja voimakas, äärettömän älykäs ja kehittyvä sielu. Ja kun olet valmis, voimaeläimesi ohjaa sinut väitellen takaisin nuotion äärelle, joka odottaa rauhallisena ja lämpimänä. Jokainen askel tuo takaisin tietoisuuden omasta kehostasi. Jaloistasi, käsistäsi ja hengityksestäsi, joka on sinun supervoima. Tiedät, että aina kun palaat hengitykseen, saat käyttöösi supervoimiasi ja äärettömän älykkyytesi ja ohjauksesi. Saavuttuasi nuotion äärelle voit kiittää eläimiä ja tiedät, että voit palata tähän paikkaan aina kun
Tarvitset rohkeutta, tukea tai selkeyttä. Jokainen hengitys muistuttaa sinua omasta voimastasi ja siitä, että vanhat pelot ovat nyt muuttuneet valoksi ja mahdollisuudeksi kehittyä ja oppia ja laajentua. Kun olet nuotion äärellä, tunnet lempeän kutsun. Voima elämäsi katsoo sinua ja yhdessä lähdette kulkemaan polkua pitkin, joka vie meren rannalle. Jokainen askel on rauhallinen ja jokainen hengitys syventää läsnäoloa ja keveyttä. Saavutte rannalle, jossa vesi kuiskaa ja aallot keinuttavat lempeästi. Aurinko laskee hitaasti horisonttiin, maalaten taivaan. Kultaisilla, vaaleanpunaisilla ja syvän sinisillä väreillä. Näet kaikki valon spektrit. Jokainen hengitys kuljettaa sinut syvemmälle rentoutukseen. Ja jokainen aalto tuntuu kuin hyväilevä käsi jaloissasi hieromassa hellästi ja miellyttävästi. Voimaeläimesi asettuvat ympärillesi rannan hiekalle. Ne seisovat vartiossa, valppaana mutta lempeinä. Tunnet niiden vakauden ja turvallisuuden. Jokainen hengitys muistuttaa sinua. Tässä juuri nyt olet suojassa ja turvassa. Istu alas hiekalle tai kallioon ja anna kehosi vajota rauhassa. Tunne kuinka aallot keinuttavat lempeästi kehoa ja mieltä. Kuin uni, joka odottaa sinua. Jokainen hengitys on kuin lempeä aalto. Joka huuhtoo pois päivän kiireet ja huolet. Katsot horisonttiin ja näet taivaan värien heijastuvan veden pinnasta. Voimaeläimesi ympärillesi seisovat hiljaa. Valvoin unta, vartioiden, että mikään vanha pelko tai jännitys ei voi koskaan häiritä tätä rauhaa. Tätä rakkautta ja turvaa, joka on sinun sydämessäsi aina. Saatavillasi, kun palaat hengitykseesi. Tunnet sydämessäsi lämpimän suojan. Joka on vahvempi kuin mikään ulkoinen voima. Ja voit halutessasi kuvitella tämän lämpimän turvasuojan niin isoksi kuin haluat. Kenties se ylettyy koko talosi ylle, koko perheesi ylle.
tai kaupungin ylle, jossa asut. Voit itse määritellä, kuinka laaja suojaava ympyräsi on. Tunne, kuinka kehosi ja mielesi vuorovaikuttavat veden kanssa. Aalto hyväilee nilkkaasi lempeästi. Kantaa sinua rauhallisesti ja hiekka antaa tukensa jalkojesi alla. Hiekka on vakaa ja luotettava. Aurinko laskee hitaasti, maalaten taivaan ja veden hehkuviin väreihin. Tuuli kuljettaa mukanaan meren suolan tuoksun. Ja lempeän lämmön, joka hyväilee kasvojasi ja selkääsi. Jokainen hengitys tuo mukanaan hiljaista rauhaa. Joka ulottuu syvälle kehoon, hartioihin. Selkään leviää rentous, lämpö, joka laajentaa selkärankasi. Sydämeen, joka pumppaa vahvana ja ihanan tuntuisena iloisesti rinnassasi. Ja aina vatsaan ja lantion alueelle saakka. Vatsasi sulaa ja lämpenee. Lantiosi rentoutuu ja laajenee pehmeästi. Kuvittele, että jokainen aalto kantaa mukanaan sinun vanhat huolesi ja jännityksesi. Ne vain liukuvat pois, huuhtoutuvat kauas meren syvyyksiin. Vesi ei ota pois, vaan se palauttaa tilalle uudenlaista selkeyttä, keveyttä ja lempeyttä. Voit nähdä veden pinnan heijastavan tähtien ensivalon, kuin pieniä kipinöitä taivaalla, jotka muistuttavat sinua omasta sisäisestä voimastasi ja valostasi, jakaen kanssasi tarinoita. Jokainen hengitys vahvistaa tätä yhteyttä. Sinä ja voimaeläimesi olette osana virtaa, tätä samaa rauhaa. Kuuntele veden ääntä. Sen rytmi on kuin sydämesi oma rytmi. Lempeä ja vakaa. Tunnustele jokaisen aallon mukana tulevaa energiaa. Se puhdistaa, eheyttää ja vahvistaa sinua. Jokainen hengitys tuo mukanaan hiljaisen, turvallisen voiman tunteen, joka kantaa sinua niin unessa kuin palveilla.
Voimaeläimesi seisovat ympärilläsi, partioivat ja kunnioittavat tätä rauhaa. Näet niiden silmistä lempeyden ja varmuuden ja tunnet, että niiden läsnäolo on ikuinen turva. Jokainen hengitys syventää tätä yhteyttä ja avaa sinulle syvempää ymmärrystä siitä, että tämä rauha on aina sinun. Tässä rannassa voit antaa mielen ja kehon vaipua syvään uneen. Voimaeläimet seisovat vartiossa, pitävät huolta, että uni on turvallinen ja että kaikki mikä ei palvele sinua pysyy kaukana. Voit tuntea kuinka jokainen hengitys vie sinua yhä syvemmälle uneen. Kuin aallot kantaisivat sinua hellästi. Sinä olet suojattu, turvassa, voimakas ja lempeästi ohjattu. Ja voimaeläimet kulkevat rinnallasi koko yöajan, vartioiden ja he suojelevat sinun unta. Ja kun olet nauttinut auringonlaskun rauhasta, kuinka aurinko maalaa erilaisia värejä taivaan rantaan, violettia, purppuraa, laskeutuen hiljalleen alaspäin maagisesti väreillen. Ja veden lempeä kiinnotus kiinnottaa sinua alemmas mukavasti. Huomaat, että voimaeläimesi seisovat ympärilläsi tukien sinua. Jokainen hengitys syventää yhteyttäsi niihin. Ja siihen rauhaan, joka on aina sinun, anna katseen ja huomion laskeutua hitaasti alaspäin, kehon keskuksesta kohti jalkoja. Tunne nilkkojen ja jalkaterien rentoutuminen. Kun hiekka kantaa sinua vakaasti. Jokainen hengitys kuljettaa sinut syvemmälle kehon ja mielen yhteyteen. Ja seuraavaksi huomaa polvesi ja reitesi. Tunne kuinka ne pehmenevät. Jokainen lihas antautuu. Jokainen lihas vapautuu. Hengitys kuljettaa lempeän rentoutuksen myös lantioon. Alavatsa rentoutuu ja laajentuu pehmeässä lämmössä. Aina siinä, missä vanhat jännitykset liukenevat nyt kehostasi pois kuin aallot, jotka huuhtavat rantaan kaiken tarpeettoman mukanaan. Selkäsi laskeutuu syvempään levollisuuteen. Ja rintakehäsi laajentuu. Ja supistuu hengityksesi mukana.
tuoda miellyttävää lämpöä ja turvaa. Tunne sydämesi rytmi, vakaa ja lempeä, yhdistettynä aaltojen ja voimaeläinten läsnäolon turvaan. Hartiat pehmenevät. Käsivarret vapautuvat. Ja koko kädet vain rentoutuvat. Jokainen hengitys kuljettaa sinua yhä syvemmälle uneen, mutta samalla tietoisuus pysyy lempeästi hereillä. Sinä olet suojassa. Niska, lieukaperät ja kasvojen lihakset täysin rentoutuvat. Jokainen hengitys on kuin aalto, joka kuljettaa rauhaa koko kehoon. Pään ja kasvojen lihakset pehmenevät. Ja ajatukset laantuvat. Voimaeläimesi seisovat edelleen vartiossa, piirissä ympärilläsi. Ne hengittävät kanssasi, seuraavat sinun unen rytmiä ja varmistavat, ettei mikään häiritse tätä turvallista tilaa. Jokainen hengitys syventää tätä suojattua, rauhallista oloa, jossa voit vaan päästää irti. Ja voit nyt antaa kehosi laskeutua kokonaan uneen. Tunne, kuinka jokainen osa kehosta, varpaat, jalat, polvet, lantio, selkä, rintakehä, hartia, käsivarret, kädet, sormenpäät kihelmöivät, kaula rentoutuu, pää lepää tukevasti ja miellyttävästi. Ja vajoat vaan syvään lepokyytiin. Jokainen hengitys vie sinut syvemmälle tähän turvalliseen, rauhalliseen tilaan. Aallot keinuttavat sinua lempeästi. Ja aurinko on laskenut horisonttiin. Voimaeläimesi seisovat ympärilläsi, vartioivat ja suojelevat unta. Jokainen hengitys on kuin lempeä kuiskaus. Sinä olet turvassa. Sinä olet vapaa. Kaikki on hyvin. Ja voit nyt antaa itsesi vaipua syvään,
varjeltuun uneen. Uni on rauhallinen, pehmeä ja eheyttävä. Voimaeläimet vartioivat yhä ympärilläsi, tutkien ja suojellen sinua, kunnes olet valmis palaamaan seuraavaan päivään ja hetkeen virkistyneenä ja vahvana yöunien jälkeen. Kuvittele, että leijailet unimaailmaan, kuin astuisit läpi pehmeän verhon, joka johdattaa sinut seikkailuun. Matka alkaa. Edessäsi on polku, joka kulkee metsän halki. Se on valaistu tähtien ja kuun valolla. Astut polulle ja tunnet, että jokainen askel vie sinua syvemmälle uneen ja sisäiseen viisauteen. Kun saavut metsän aukiolle, huomaat, että joku odottaa sinua siellä. Se on voimaeläimesi, se joka on aina kulkenut rinnallasi, vaikka et olisi aina sitä huomannut. Kohtaaminen tapahtuu voimaeläimen kanssa mukavasti. Voimaeläimesi katsoo sinua lempeästi ja rohkeasti. Se välittää sinulle voimaa, viisautta ja suojaa. Voit koskettaa sitä, tuntea sen lämpimän energian. Ja juuri nyt se haluaa johdattaa sinut seikkailuun. Yhdessä lähdette liikkeelle, ehkä lennätte tähti taivaalle. Kuljette vuorten yli, sukellatte syvään järveen tai juoksette vapaasti metsän halki. Matkallanne voimaeläin näyttää sinulle, että sinussa itsessäsi on rohkeus, lujuus ja luottamus. Mitä tahansa kohtaat, voimaeläin on aina rinnallasi, tukena ja turvana. Voimaeläin lupaa, että sinä voit aina kutsua sen uniin ja elämään, kun sinä tarvitset voimaa. Ja kun sinä nyt nukut syvässä rauhallisessa unessa, näet laakson, jossa kasvaa jättimäisiä kukkia. Ne hohtavat valoa ja tuoksuvat makeilta kuin nektari. Jokainen kukka avautuu sinulle. Ja paljastaa sisällään pieniä kristalleja. Jotka hehkuvat väreissä. Voimaeläimesi näyttää, että nämä kristallit ovat sinun sisäisiä lahjojasi. Voimiasi, joita voit käyttää elämässäsi. Yhdessä lähdette kulkemaan eteenpäin ja polku muuttuu veden pinnaksi. Huomaat, että voit kävellä veden päällä. Kuin se olisi sileä, vahva lasi. Alla loistavat syvän siniset kalat ja hohtavat meduusat, jotka sykkivät valoa ja elämän energiaa. Voimaelämäsi kulkee rinnallasi vakaasti ja rohkaisee sinua luottamaan, sillä mikään ei voi horjuttaa sinua. Matka vie sinut sitten taivaalle.
Voima elämäsi kantaa sinua, ehkä selässään, ehkä siivillään. Ja lennätte yli pilvien. Kaukana näet kelluvan linnan, joka loistaa hopeaa ja kultaa. Linnan ovet avautuvat vain sinulle, koska sydämesi on avoin ja rohkea. Sisällä linnassa on suuri sali, jonka katto on täynnä tähtiä. Aivan kuin yötaivas olisi luotu sisälle. Salissa seisoo olentoja, viisaita hahmoja, jotka hymyilevät sinulle. Voima elämäsi kertoo, että nämä ovat unesi opettajia, jotka siunaavat sinua aina viisaudella ja tuella. Yksi heistä antaa sinulle lahjan, pienen valon, jonka voit tallettaa sydämeesi. Tämä valo kulkee kanssasi arkeen, tuo sinulle rohkeutta, iloa ja luottamusta. Kun hetki salissa on ohi, voima elämäsi johdattaa sinut takaisin pehmeään paikkaan, missä kukin voi levätä. Se kietoo sinut suojaansa ja kuiskaa. Tämä kaikki on sinun. Tämä voima, tämä valo, tämä rauha. Ja sinä voit aina palata tänne unessa ja päivässä, kun tarvitset. Ja jatkat unta vielä syvemmälle ja syvemmälle rauhaan, syvemmälle turvaan. Ja syvä uni on miellyttävää, kun sinä nukut jo. Hengityksesi on tasaista ja keho lepää rennosti. Voima elämäsi hymyilee omalla tavallaan, ehkä silmien katseella, ehkä äänellään, ehkä vain olemuksellaan. Se on merkki siitä, että uusi matka voi alkaa. Voima elämäsi johdattaa sinut kirkkaaseen veteen. Kun sukellatte, huomaat, että voit hengittää veden alla kevyesti, kuin ilma virtaisi ympärilläsi. Syvyyksissä on hohtavia koralleja ja valoa säteileviä kaloja. Jokainen kala edustaa yhtä muistoa sinusta, iloa, rohkeutta ja luovuutta. Voima eläimesi osoittaa sinulle yhden erityisen kalan, joka ui suoraan sydämeesi. Se on muisto omasta voimastasi. Joka on aina ollut sinussa, mutta jonka saat nyt ottaa mukaasi elämässä eteenpäin. Ja kun nousette takaisin pintaan, edessä kohoaa vuori. Vuori on majesteetillinen ja hiljainen, kuin se olisi vartioinut salaisuuksia tuhansia vuosia.
Voima elämäsi johdattaa sinut luolaan, jonka seinät hohtavat kristalleja. Luolan syvimmässä kohdassa näet kristallin, joka sykkii valoa samaan tahtiin kuin sydämesi. Kun kosketat sitä, tunnet, että lujuus ja vakaus virtaavat sinuun. Se on muistutus siitä, että sinä olet aina juurtunut, vahva kuin vuori itse. Ja kun poistutte luolasta, huomaatte kohoavanne taas ilmaan. Voima elämäsi kantaa sinua siivillään tai hengellään tähtien halki. Tähtien välissä on polku, joka johdattaa sinut korkeammalle ja korkeammalle. Jokainen tähti kuiskaa sinulle siunauksen, rohkeus, viisaus, ilo ja rakkaus. Voit kerätä nämä tähdet sydämeesi niin, että ne muodostavat oman pienen tähdistön sisällesi, oma sisäinen karttasi, joka johdattaa sinua elämässä. Seuraavaksi laskeudutte paikkaan, joka on kuin saari, mutta se kelluu ilmassa. Puutarhassa kasvaa kukkia, jotka laulavat tuulen mukana. Kun kosketat kukkaa, kuulet sen laulun, ja se on oma laulu äänesi, puhdas ja vahva. Voima elämäsi kertoo, että tämä puutarha on sinun luovuutesi koti. Täällä mikään ei sido sinua. Voit luoda, unelmoida ja olla vapaa. Ja vihdoin saavut paikkaan, jossa taivas avautuu ja tähtiä on enemmän kuin koskaan. Yksi tähti alkaa loistamaan kirkkaammin ja laskeutuu alas edessäsi. Se muuttuu valoksi, joka saa muodon, ehkä esi-isäsi, ehkä jonkun viisauden opettajan tai ehkä puhtaan valon hahmon. Tämä olento hymyilee sinulle ja siunaa matkaasi. Se kertoo, ettet sinä kulje koskaan yksin. Kaikki kulkee kanssasi, mennyt, nykyinen ja tuleva. Riittää, kun elät vain tässä hetkessä. Ja kaikki järjestyy. Voima eläimesi seisoo vierelläsi ja vahvistaa tämän sanoman. Voit nyt ottaa halutessasi viestejä vastaan. Kun kaikki maailmat on nyt koettu, voima elämäsi johdattaa sinut takaisin turvapaikkaasi, sinne missä on pehmeä sänky, kallion avoin seinä, palmut ja vesiputous. Käperyt sänkyyn, niin voimaeläin asettuu vierelläsi. Se koiskaa, nuku rauhassa, kaikki voima, jonka löysit matkalla, jää sydämeesi. Minä vartioin untasi. Sinä olet turvassa. Sinä olet vapaa. Sinä olet valo. Ja sinä liuut yhä syvemmälle uneen. Niin syvälle, ettei mikään voi häiritä lepoasi. Voimaeläin jää vartijaksi ja uni jatkuu loputtomana seikkailuna. Täynnä rauhaa ja voimaa. Ja kun makaat turvapaikassasi, kuulet voimaeläimen lempeän äänen. Tai tunnet sen hiljaisen viestin sydämestäsi. Matka ei koskaan lopu tähän. Uni on portti ja portteja on aina enemmän. Ensimmäinen portti on ajattomuuden metsä. Yhtäkkiä ympärilläsi avautuu metsä, jossa puut ovat valtavia ja niiden rungot hohtavat hopeaa. Lehdet kuiskivat tarinoita ajasta ennen sinua ja ajasta sinun jälkeesi. Kun kuljet näiden puiden välissä,
Voimaeläimesi kanssa tunnet, ettei mikään aika rajoita sinua. Voit nähdä menneisyyden selkeästi ja tulevaisuuden kirkkaana ja nykyhetken voimana, mahdollisuutena valita, mitä nyt luot ja mihin keskityt. Metsä antaa sinulle lahjan, kyvyn luottaa, että kaikki tapahtuu oikeaan aikaan. Ja toinen portti avautuu jälleen, tuleen tanssiva temppeli. Seuraavaksi saavut temppeliin, jonka keskellä palaa ikuinen tuli, aivan kuin sielussasikin. Se tuli ei polta, se lämmittää ja valaisee. Voimaeläimesi johdattaa sinut tulen äärelle ja näyttää, että tämä tuli on sinun sisäinen liekkisi, rohkeus, into ja elämänhalu. Kun katsot liekkeihin, tunnet sisälläsi intohimon ja voiman heräävän. Kaikki pelko ja epävarmuus sulavat pois. Tilalle jää vain kirkas varmuus. Minä olen elossa. Minä uskallan. Minä osaan ja olen taitava. Kunnes näet kolmannen portin, valon järven, kun jatkat matkaa, edessä avautuu järvi, jonka pinta ei ole vettä vaan puhdasta valoa. Kun astut sen pinnalle, valo virtaa jalkojesi läpi koko kehoon. Se parantaa ja puhdistaa. Jokainen solusi saa uuden kirkkaan säteilyn. Voimaeläimesi seisoo vierelläsi ja vahvistaa. Sinussa on voimaa parantaa. Sinussa on valoa jatkaa. Neljäs portti avautuu, joka on taivaan silta. Viimein saavut sillalle, joka kulkee pilvien ja tähtien halki. Sillan päällä näet kodin, ei fyysistä kotia, vaan sielusi koti. Se on rauhan, rakkauden ja yhteyden paikka. Kun katsot sinne, sydämesi täytyy kiitollisuudesta. Voimaeläimesi asettuu sillalle viereesi ja sanoo, tämä koti on aina sinussa ja minä olen aina kanssasi ja sinä olet turvassa aina. Ja sitten laskeudut syvemmälle uneen, kun sillan maisemat alkavat himmentyä. Huomaat palaavasi takaisin sänkyysi. Kallion sisään voimaeläimesi kietoutuu vierellesi ja kaikki portit sulkeutuvat lempeästi. Niin, että voit palata niihin milloin tahansa uudessa unessa. Hengityksesi on rauhallinen ja uni vie sinut syvemmälle. Keho lepää. Mieli lepää. Sielu lepää. Ja lepää sinäkin, kaunis sielu. Voimaeläin jää vartioimaan, ettei mikään häiritse sinua. Nyt vain nukut. Syvästi, rauhallisesti ja eheyttävästi. Matka jatkuu unessa, mutta sinä saat levätä sen sylissä.